Ja tänään kaksikielinen, eli suomeksi ja englanniksi. Ja jos on live-streamin kautta seuraajia ja haluatte kysellä kysymyksiä, niin sitten tuolla Twitterin kautta, en tiedä näkyykö toi hashtag sinne asti, mutta LTKYH16 hashtagillä voi sitä kautta laitella kysymyksiä tulemaan. Mutta sen pidemmittä puheitta pyytäisin nyt sitten noin puheenjohtajahakijat tänne lavalle. So, welcome everybody for the panel of the Lytkys board for next year. And first we will have a panel for the head of the boards and then for the members. And if there are some people following through the live stream and you want to ask questions, you can do it via Twitter using the hashtag LTKYH16. And now let's start with the head of the boards. Please come on. Yeah, please if you can stand up. So where? just show it, like so that everyone can see your name. Voisit tehdä sellaiset nopeat esittelyt, eli kuka ootte tai ketkä ootte, niin esittelette. So please introduce yourselves, what do you study and how long have you been in Lappeenranta? Where are you coming from? Hello. You can start. Thank you. Just. Hello, my name is Alexey Gavrilov. I am a WTV student from Moscow. I am a doctorand here like for 3 months already. My previous major studies was boilers, ovens, metallurgy, and here I am study sustainable technology and business in environmental technology faculty. Hei vaan kaikille, Ville-Matti Rissanen, 6. vuotta energiatekniikkaa täällä. Mä oon opiskellut sivuaineena ympäristötekniikkaa ja nyt olen tämän vuoden ollut Lytkyn hallituksessa varapuheenjohtajana ja sitten mulla on ollut toi sosiaalipolitiikka ja liikuntavastuualueena. Alun perin kotoisin Hausjärveltä, se on tuolla Kanta-Hämeessä. Thank you. And short answers, please, because we don't have so much time. Lyhyet vastaukset siis, kiitos. And why are you applying for this position? Ja miksi haet juuri tähän paikkaan? Yeah. Okay. I applied for this position because I saw that only Willie will be applying for this position. I think this will be meaningless if only one applicant will be for this position. I think this is a very interesting position. You can actually change a lot of things being for this position. I am as an international student. I have some concerns about internationality of Lytkyn, and I think I can bring something new to this board, and maybe we will meet some very great changes in the future of next year. I think I'm very suitable for this position. I can take a fresh breath from this. Olen nyt tämän vuoden ollut tuossa hallituksessa ja tavallaan nähnyt tosi laajasti se, mitä siellä tehdään ja se on tosi tärkeää työtä. Tiesin aikaisemmin, että se on, mutta nyt mä huomasin sen ja tavallaan jäi tämmöinen into ja palo tähän ja vähän tuntuu, että vaikka tässä on vuoden aikana paljon tehty, että on jotain jäänyt vielä kesken, mä haluaisin jatkaa tätä työtä ja näyttää hallituksen puheenjohtaja seuraava askel tässä, että turha jatkaa samassa tehtävässä, vaan nyt on vähän laajemmaltakin alueelta. Mikä on teidän vahvuudet ja heikkoudet? Please tell us about your strengths and weaknesses. I think my weak points is like I don't speak Finnish. I puhun suomea vähän, but this actually doesn't help me a lot here. I can't understand anything, but I will. I'm studying Finnish. I think this is my weakest point according to this application. My strength points, I think that I have previous experience on such positions in my own university. Also, I know a lot about international life here, so I can share my thoughts about that, how can we improve these problems. So, as I said before, like fresh breath, so I think this is a very strong point of this application.
Joo, jos tuosta vahvuuksista lähtee, niin varmaan yksi on tämä kokemus. Eli nyt vuosi Lytky-hallituksessa, 2 aikaisempaa vuotta Armaturin hallituksessa ja 6. opiskeluvuosi, niin antaa varmaan aika hyvän ja laajan näkökulman niin tähän meidän yliopistoon, ylioppilaskuntaan ja muutenkin tähän korkeakoulukenttään. Ja sitten muutakin vahvuuksia niin on sellainen, tuun toimeen hyvin ihmisten kanssa ja aika sille hyvä ryhmätyöskentelijä ja projektityöskentelijä. Ja mitä heikkouksia tulee, niin no, varsinkin jos miettii tätä puheenjohtajapestiä, niin yksi mun ehkä heikkous on, että mä haluan aika hyvin kontrolloida ja pidän näpissä sen homman. Ja sitten, että semmoinen, vaikka on sellainen niin yhteistyökykä muiden kanssa, niin ehkä semmoinen, että sille alaiselle ei aina välttämättä löydy sitä luottamusta, hän kyselee, että hei, miten tämä etenee, vaikka sille voisi antaa ihan vapaat kädet, eikä tarvitse aina koko ajan tulla tökkimään. Okay, and now only in English. What are your study plans for next year and Willamette study? Study plans for next year. I'm doing my master's thesis right now, but it has very flexible schedule, so I'm going to focus on the German position and then do my master's thesis during the summer. I'm also doing my master thesis now. My master thesis topic is from my previous university, so I'm just PhD here. So I have also a lot of time focused on the border. Millainen johtaja olet? What kind of a leader are you? I think I'm a very liberal leader, as I can say like this, or not like a tyrant or something. I think I always let people to share their thoughts, their opinions on everything, and I think very democracy leader. So I will always, at least I will hear all opinions and all of that. After that, I will make any decisions. I like transparency, that everything is clear for everyone. So I will try to, before any decisions, I will try to make it clear for everyone what the decision, to what the decision will lead and what was the background of the decision. So transparency, democracy. Mä näen, että hyvä johtaja on sellainen, joka ei anna niitä tavoitteita ja käskyjä ryhmälle suoraan ylhäältä, vaan että ne kasvaa sieltä ryhmästä. Ja ryhmä asettaa ne tavoitteet ja sitten ajaa silloin, se motivoi silloin viemään eteenpäin. Niin tämmöistä mä oon yrittänyt omassa johtajuudessani, että sieltä tulisi, että innostaa sitä ryhmää ja löydetään yhdessä ne yhteiset tavoitteet ja kohti lähdetään. Mutta sitten mä oon myös sellainen, että jos on jostain sovittu, niin mä nyt myös haluan, että siitä pidetään kiinni. Ihan pienetkin asiat, että esimerkiksi se, että kuka käy kaupassa. Niin jos on sovittu, niin siitä pidetään kiinni eikä lähdetä lipsumaan mihinkään. Tai lähdetä mitään turhaa joustamaan. Mikä on ylioppilaskunnan tärkein tehtävä? And what is the most important task of the student union? Ja Willamette can start again. Tärkein tehtävä on, no tässä kohtaa pitää sanoa edunvalvonta, koska se on tärkein tehtävä, mutta sitten se, että miten se on se edunvalvonta, mutta se, että miten se, että mihin suuntaan, niin mä näen ehkä se, että tänne nimenomaan tuonne meidän omalle yliopistolle päin. Silleen, että se näkyy mahdollisimman paljon siinä meidän omien opiskelijoiden tekemisissä siellä kursseissa, muutenkin siinä palvelussa, mitä yliopisto järjestää, niin sinne suuntaan erityisesti se edunvalvonta. I think my task will be considering things that actually concerns me, myself. This is international problems, which I noticed during my life, but also Willie told me about ongoing tasks and goals of the student union, which concerns not only international students, so I will try to bring to life all these tasks and goals, not only international things. Miten kehittäisit ATK:n ja LUTin välistä yhteistyötä? How would you improve cooperation between the student union and
Mun mielestä me tehdään aika nyt tosi hyvää yhteistyötä, että me päästään tapaamaan monia eri tahoja yliopistolla ja keskusteluyhteydet on hyvä. Mutta ehkä se, että välillä sieltä tulee kyllä semmoisia vähän yllättäviä juttuja. Että ehkä se, että jatkaa niitä hyviä keskusteluja, yrittää viedä sitä siihen suuntaan, että vielä enemmän muistettaisiin kysyä se niin kuin ylioppilaskunnan ja opiskelijan mielipide kaikkiin päätöksiin. Eikä vaan pelkästään niin, mitkä koskettaa pelkästään ja vain ainoastaan opiskelijoita. To be honest, I don't know how they connect each other right now, so I'm actually, but I think don't know. Sorry. Mitkä ovat tärkeimmät yhteistyöylioppilaskunnat ja miksi? Which other student unions in Finland are the most important cooperation and why? Thank you for these questions. Yes. As again, I'm not really familiar with this. Other student unions, we don't have these kind of student unions in my country, in Russia, so sorry, I don't want to just tell stupid things. I don't know. No se riippuu ihan, että mistä asiasta on kyse, että ehkä näissä niin kuin, jos koulutuspoliittisissa asioissa muuten, niin ne Aalto ja Tampereen teknillinen, koska samanlaiset koulutusalat, niin ne on niin kuin tosi tärkeitä niin lähtökohdissa ja sitten Aallossa myös, että ylioppilaskunnan kautta tulee myös tämä kyltäreiden. Että muuallahan se on niitä yhdistyksiä, niin ehkä se yhteydenpito voidaan sitten jättää enemmän niille ainejärjestöille. Mutta sitten miettin sitten nämä muissa asioissa, niin kun miettii, että vähän, että minkälainen yliopisto me ollaan, että on tämmöinen pieni yliopisto niin vastaavanlaiset sitten muualla Suomessa. Että voin luetella tästä nämä Lappi, Oulu, Vaasa, Jyväskylä, Itä-Suomi. Mitkä on niin samantyyppisiä sen mittakaavan mukaan ja tosi. Mitä periferiaa? No vaikka sellaisia periferiaa-yhdistelmiä. Mitkä ovat suurimmat haasteet LTK:lle ensi vuonna? What are the biggest challenges next year from the student union perspective? No, yksi tämmöinen haaste varmasti, mikä on niin nyt, kun on LUTilla irtisanottu paljon porukkaa, varsinkin tukipalvelusta, niin nyt ei vielä tiedä kuinka iso haaste se on, mutta todennäköisesti tulee vaikuttaa myös opiskelijoille ja katsoa, että vaikutukset olisi mahdollisimman pieniä. Mutta se nyt ei vielä tarkkaa tietoa siitä, että mitkä pestit sieltä lakkautetaan ja millä tavalla, niin miten ne vaikuttaa siihen. Mutta esimerkiksi just tämä, että nythän tämä opintopsykologi poistettiin kokonaan yliopistolta, niin että miten se vaikuttaa sitten vähän opiskelijoiden hyvinvointiin. Tämä voisi nyt yhtenä esimerkkinä mainita. My opinion that for me will be the greatest challenge to bring more transparency to the student union, so more people would understand what student union actually doing, because for a lot of international students it's not very clear where they put their money or what or not, because like for example IELTS, my magazine is completely in Finnish, where actually IF magazine is very good explained, but it's in Finnish, so I think the lack of English is like a really big problem, and for me it will be the greatest challenge next year. What would you do differently next year than this year? Mitä tekisit eri tavalla kuin mitä tänä vuonna on tehty? Lavatti, can start. Yksi tämmöisen kehittämisen paikka, mitä voisin ehkä tuoda tuohon ainakin hallitustyöskentelyssä, että nyt meillä oli tosi paljon hallituksen kokouksia ja vastaavia, että tulee semmoista byrokratiaa siellä, että haluaisin ehkä vähentää niitä ja lyhentää sitten niitä kokouksia tolleen, että nytkin oliko tänään hallituksen kokouksia meni päätös kohta 340 joku rykkiä. Ja todella paljon niin tollasta, mikä vie sitä aikaa muuta työskentelyltä, että ehkä sitä keventää ja suunnittelee tarkemmin ne hallituskokoukset ympäri vuotta, että saadaan ne pakolliset päätökset tehtyä sitten siellä ja ei tule sitten sellaisia yllättäviä päätöksiä sitten ja kokouksia. Yes, as I understood that you need a lot of background in the previous work of student union to answer a lot of questions.
Sorry. Yeah. Miten sopeuttaisit Yorkin toimintaa? If you needed to cut costs in the student union operations, how would you adjust it? Also, according to the expenses to magazine called IF, it's completely in Finnish, but I think it's not very needed in university right now, because I don't think a lot of people read it, especially international students also. This September I received like a lot of papers in my bag, like I was completely lost in all of this. So they're just like in my storage somewhere. I didn't read all of this. I don't think we need to spend a lot of money on a lot of papers, like, which are completely unnecessary. We can share a lot of information via internet, so I think it's more convenient for people, for international people also. It's easy to translate pages from Finnish to English on the website. So I think we should have this business in our. Jos olisi tarve sopeuttaa, niin mä lähtisin ehkä ensimmäisenä puuttumaan niin esimerkiksi kellari vuokria vastaavia, että korottaisin käyntimaksuja, että saataisiin tavallaan se, mikä sieltä jäsenmaksusta menee sen kellarin ylläpitoon, sitä pienemmäksi kohdentaa sitä enemmän käyttäjille sitten. Mikä juuri tehtiin, mutta vielä entistä enemmän. Onko mitään muuta enemmän? No sitten voisi ehkä, jos nyt tarvitsee karsia, niin jotain sellaisia pieniä, vähän ylimääräisiä, että esimerkiksi pakun voisi hävittää ja vastaavia, että siitä tulee kuluja. Okay. Vastaavia palveluita. Okay, and then the last question. How well can you communicate with Finnish and then also in English? Pretty much can start. Yeah. Well, I'm fluent in Finnish, so that won't be a problem. And I speak as good English as anyone else in Finland, so not a big deal for me. But of course, I don't know all the words, specific words like in fields of higher education or social affairs. So. My Finnish is very limited. I just passed my Finnish 1. Now I'm studying Finnish 2. Yeah. Quite well, I think. My Finnish is not suitable for this position. Thank you for your answers. And now we're gonna have this this part of the panel where we are gonna tell you, ask you about like specific words and topics, and then if you think they are a good thing, you can show the green card. And then if you are against them or you think they are a bad idea, then you can show the red one. And we have 7 of them, and you may comment more on 2 of them. After all this. Yeah. You understand? Okay, good. Let's begin. The first is lukukausimaksut, tuition fees for students outside EU. Okay. Perustulo and basic income for everyone. Edustajisto, representatives council. I'll be careful. Representatives council. For our student union. Is this good idea or bad? Yeah. We're talking about fees. Okay, we'll have questions from the audience later, so you can ask them. Because some questions was like half in Finnish, half in English, so maybe missed some. Okay. Something. Sorry. The next one, SUU, National Union of University Students in Finland. Okay. Julkinen puhuminen, public speaking. Do you like it? Of course. Okay, for you, That's alright. right. Okay, Anneli Pauli. Okay. As hallitus, Finland's current parliament. No. Okay.
aikaiset herätykset, early mornings. Breakups early. Okay. Guilds. Okay, and now, now you can comment on two of the topics more if you want to. If you don't have any comments, it's okay too. So. Okay, so now we will move forward to the questions from the audience. So if you have anything, you are now free to ask them, or please raise your hand so we can give out. Kavya, did you have a question? No, actually, I was asking, I didn't even understand what's the basic income. So, whether I have to go, how it should be. Okay. Ensi vuonna on tulossa kuntavaalit, ja pitäisi varmaan ruveta miettimään tällaisia isompia teemoja sinne kuntavaaleihin, niin osaisitko kertoa meille tärkeimmät vaikka 2 teemaa ja miten lähti sitten ajamaan niitä? So next year, not next year, 2017, we're gonna have elections for the city council. So you should now tell us what are the most important things and what did you do to make sure that the needs come to reality? No, tällä yleisesti ajattelee niin korkeakoulutuksen teema, niin yksi ainakin mitä tässä vuosien varrella huonontunut, esimerkiksi täällä Skinnerassa ja Sammolaarissa noin liikuntapaikat, että tuohon tuli toi kuplahalli, mutta se vei samalla sitten hiekkakentän siitä Parkval lähti. Muutenkin tämmöisiä niin kuin liikuntatiloja tai paikkoja on karsittu silleen, että ne on mennyt, esimerkiksi se kuplahallin se on nyt maksullinen, niin sieltä lähti yksi maksutontila ja vastaavia, että ehkä semmoinen vaikuttaminen sinne ja saataisiin tänne sitten jotain korvaavaa tai jotain niin kuin tällaista ilmaiseksi käytössä olevaa ulko- tai liikuntatilaa. Se voisi olla yksi tämmöinen opiskelijoiden teema. Sitten sä haluaisit toisenkin vielä. Tulipa nyt äkkiä, 2017 on niin kaukana, että Can you repeat question, rephrase it a little bit? So in 2017, the city council elections are coming, and LTK is having a huge part in the effects of the position of students here in Lappeenranta. So in your opinion, what is the most important theme for the upcoming elections? And what would you do to make it a reality? The city election, city council. Sorry, I don't have any information about city council, so I don't know, sorry. Well, basically what's wrong with Lappeenranta and what would you do to make it better? Actually, I like Lappeenranta, so I think they're doing a great job with internationality also, but I like it, so. So Lappeenranta is perfect. I think it's fine. Good. Yeah. So do we have any other questions? Okay. This question was already covered by the speaker, but I would like you to translate that to me in English. That how will you do things differently this year than the last year? Sorry, I didn't hear. How will you do things differently this year than what you have already done last year as one of the vice chairman of the board? Yeah. As I said in Finnish, I would like to do something in our working in the board. We have lots of board meetings during this year, and I want to cut those so we would have less meetings. So because that takes lot of time and work for us. So less board meetings, more doing with the projects and so on. So that's the overall plan, that having less meetings and work. That's one major point Okay. which I would like to develop. Okay. Thank you. I think like no problems with the meetings. As I said, like these papers for students at the beginning of application, don't think they are very necessary. I would like to change this. Also, I face some problems with tutoring system. Maybe it should be improved as well. And maybe we should spend more time with tutors to explain them how to actually make their jobs. So I think it's also very important for new students, especially international ones who are not already who became really lost after this orientation week. They don't know
way to find information, because a lot of things like Finnish or non-Finnish. Any other questions? If you are elected, what does the student union look like after your year? So, you get that? That works, yeah. I think the board will be. You're asking as well about board or just like our university? The board makes decisions for the whole student union. Yes. How does the actions of student union seem to us as students? Yeah. As I mentioned several times before, like internationality of this university will increase, I think, more, because even the student council, everything is in Finnish, so without help from other people, it would be very hard to participate in such great meetings of council. So I think more English science, like English magazines, at least arts and other magazines should still be in the university. So I think after, if I will be elected for at least for international students, it will be easier to study here, to receive information, because language problems, I think that. Thank you for your answers as well as for the questions. Vastaan tuohon Anteeksi. Sorry. Vastaa ihmeessä. Joo, toi, että miten se vuoden jälkeen näkyy, niin sitä on aina hankala sillä sanoa, koska se mitä nyt tehdään ensi vuoden aikana, niin saattaa, että se näkyy vasta vuoden tai 2 päässä, mutta se ottaisi semmoista niin jotain pientä ja konkreettista siihen, että mitä voisi niin kuin näkyä, niin Tämä on tällainen pieni juttu, mikä minulla on niin kuin mielessä, että tästä puhutaan aika usein, että miten ylioppilaskunta niin kuin, tai toimisto näkyy niin kuin jäsenille. Se on ehkä yksi semmoinen, että enemmän niin kuin hukkaa sitä tiedottaa esimerkiksi sitä, että mitä päätöksiä edustajista on tehty ja hallitus on tehnyt, niin se jollain tasolla, että sieltä olisi helpompi saada ne tiedot sitten halutessaan. Se voisi olla tämmöinen yksi pieni konkreetti. Näkyvyyttä enemmän. Olisiko sinulla vielä jotain? Okay, this is the last question. Alex, you mentioned that you had similar positions back in Russia. Maybe if you want to, can you tell us what did you have or what did you do there? Yeah, actually we also have like our alternative to student union, but it's not so separated from university. Here we have like from every faculty, from every course we have representative of students, and we I was one of the representatives. We just discussed the problems of. We don't have international students, so we have our. Here we discussed course problems, faculty problems, maybe with studies, also with organization of some events, cultural events. So I participated. My position was cultural events because Russia is a big country. We have different cultures. So all people feel equal in Moscow. Okay, so now when everybody has answered and has questions, thank you. Thank you. And you may return to your seats. And then the other applicants for the board, please come up here and yeah, you may sit after you had your feel free. And as there are so many of you, please remember to keep your answers short and to the point. And people from the live stream, remember you can also ask questions through Twitter. And let's get started. So please introduce yourselves. Who are you? Where do you come from? What do you study? Or have you been in Lappeenranta? Let's start here.
Joo, eli terve. Jaan Saariniemi, toisen vuoden kauppatieteilijöiden alun perin Helsingistä ja haen tähän samaan paikkaan, missä nyt olen, eli talous, yrityssuhteet, työllisyys ja viestintä. So, hello everybody, my name is Jan Saariniemi and I'm running for the same place what I'm actually now doing on the board, and so it's communication, cooperation with the other companies and economic, and I'm also second year here studying business. Thank you. Joo, terve, mä oon Jeremias Mäkinen, 3 vuoden tutalainen ja lähtöisin Hyvinkäältä, ollut tämän vuoden kaplaakin liikunta- ja vapaa-aikatoimena ja aina kulttuurivastauksia TK-hallitukseen. Moikka kaikki, minä olen Tynyksen Hanna, 5. vuoden energiateikkari ja aikaisemmin toiminut muun muassa Armatuurissa pari vuotta hallituksessa muun muassa puheenjohtajana. Nyt mä haen opinto- tai koulutuspolitiikkaa. Joo, mä oon Juho Kekäläinen, 6 vuotta tänne Lappeenrantaan opiskelin ympäristötekniikkaa ja haen koulutuspolitiikan paikkaa tuolla hallituksessa. Ja lähinnä olen toiminut järjestössä mukana, että on ollut vaikka missä CSV:ssä globaali kasvusjärjestö ja sitten YK-liitto, että sitä tällaista järjestötoimintaa on vähän meillä on ollut